Tervetuloa seuraamaan HR-viestilehden järjestämää asiantuntijapaneelia. Tänään keskusteluaiheenamme on työhyvinvointia Suomessa. Miten sitä johdetaan tai miten sitä tulisi johtaa? Kanssamme keskustelevat tänään. Joo, Jyrki Eklund ja Aino Health Management Oyn toimitusjohtaja ja Aino tekee terveystyökykyjohtamisen ratkaisuja sekä palveluita toimittaa Suomen laajuisesti sekä osittain kansainvälisesti. Olen Karita Poussa. Mä oon CGI:ltä. CGI on kansainvälinen IT-talo ja mun oma rooli on mulla itse asiassa pitkä HR-tausta ja nykyisin olen siirtynyt liiketoiminnan puolelle vastaamaan meidän HR-ratkaisuista. Joo, mä oon Juho Tuppuroinen Firstbeatista ja liiketoimintajohtajana vastaan tästä hyvinvointibisneksestä. Firstbeat tekee ihmisen hyvinvoinnin suorituskyvyn mittaamiseen liittyviä ratkaisuja kuluttajille, urheilijoille ja normaaleille työntekijöille. Ja Pirjo Ketola Numeronilta ja Numeronin ratkaisut on työvuorosuunnittelujärjestelmät ja työkalut niin työntekijöille, suunnittelijoille, esimiehille. Mun rooli on olla työvoimahallinnan asiantuntija ja projektipäällikkö. Hienoa. Ja nyt jos lähdetään nykytilanteesta liikkeelle, niin tarkastellaan työhyvinvoinnin määritelmää. Millainen on työhyvinvointi nykypäivän Suomessa? Jos vaikka minä aloitan tästä, että ekaksi mikä on työhyvinvoinnin määritelmä, niin siitä on varmaan aika paljon mielipiteitä, mutta ehkäpä sen voisi jotenkin kiteyttää omasta mielestä niin, että hyvä työhyvinvointi tai työpaikka, joka työhyvinvointia omaa, niin se on terveellinen, se on turvallinen, se on tuottava ja se on hyvin johdettu. Et siinä on ainakin osa ehkä elementeistä, mistä sitten työhyvinvointia voi muodostua tai sitä voi rakentaa. Mä jotenkin ajattelen niin kuin työhyvinvointia hirveän niin kuin yksilölähtöisesti toisaalta. Että se on hirvittävän yksilöllistä, miten se koetaan ja mistä palasista se koostuu. Ja mun mielestä lähtee ihan perusasioista siitä, että kun puhutaan työhyvinvoinnista työpaikalla, niin siitä, että henkilö on oikein tyyppisessä roolissa, hänellä on oikein tyyppinen osaaminen, hän saa oikein tyyppistä johtamista, mikä tarkoittaa välittävää, tasapuolista, hyvin asioita huomioon ottavaa. Ja tällä tavalla niin kuin tavallaan se työhyvinvointi pysyy parhaiten yllä. Niin mun mielestä se on ehkä se, mihin halutaan mennä. Joo, mä näen tuon niin hyvinvoinnin laajemmin, että se on niin tasapainoa työn, vapaa-ajan ja unen välillä, että aika pitkälle konkretisoituu elämäntapa valintoihin ja niiden seurauksiin sitten nämä, mitä tähän ympärille niin työpaikka työnantaja pystyy mahdollistamaan ja luomaan niitä edellytyksiä siihen hyvinvointiin. Ja sellainen yritys pärjää tänä päivänä, joka kykenee luomaan sellaiset edellytykset, että jokainen työntekijä pystyy laittamaan itsensä likoon. Että se on kuitenkin se henkilö on se voimavara ja sieltä se kumpuaa sitten se asiakastyytyväisyys ja tuloskin sitten lopussa. Kyllä. Ja siinä varmaan, niin kun, jos ihan lyhyen kommentin ottaa vaan tuohon, mitä tässä kuultiin, niin siinä on tietysti monia elementtejä, niin kuin johtaminen, oikean asemoitut työtehtävät, mutta en malta olla ottamatta kantaa tuohon, mitä Juho sanoi, että myöskin niin kuin se yksilö kokonaisuutena. Ja nyt kun puhutaan niin kuin hyvinvoinnista tänä päivänä ja mietitään sitä niin kuin yksilökeskeisesti, niin meillä varmaan niin kuin yksi suuri haaste on nimenomaan se, miten ihminen omaa elämäänsä elää ja miten se vaikuttaa sitten taas työyhteisöön. Eli jos katsotaan esimerkiksi sellaista asiaa kuin sairastavuus, niin aika paljon sairastavuuden taustalla ei ole niinkään työolosuhteet tai työn kuormittavuus, vaan siellä on vapaa-ajan valinnat, jotka konkretisoituu
liikkumattomuuteen, ylipainoisuuteen, liian vähäiseen yöuneen, päihteiden käyttöön. Ja nämä sitten taas omalta osaltaan vaikuttaa toki laajamittaisesti myös työhyvinvointiin ja se, miten työyhteisön sisällä asioita koetaan. Että siinä on toisaalta se johtaminen, mitä voidaan työyhteisöstä tehdä, mutta toisaalta ne vaikutusmahdollisuudet, mitä yksilön itse pitäisi tehdä sen tavallaan työhyvinvoinnin mahdollistamiseksi. Niin ja nyt kun puhutaan paljon siitä, että työ- ja vapaa-ajan raja on häilyvä, niin ehkä sen niin kuin, työkykyjohtamisenkin rajan pitäisi olla häilyvä, että se pitäisi tulla sinne vapaa-ajan puolelle. Mutta sitten kun puhutaan siitä, että mikä on kenenkin vastuulla, niin se on sitten eri asia mun mielestä, että nimenomaan, että mitä aktiivisesti johdetaan ja mitä mahdollistetaan. Että tavallaan, että aktiivisesti ehkä johdetaan sitä työkykyä, joka tapahtuu niissä työtehtävissä, mutta sitten taas pitää yhtä aktiivisesti mahdollistaa sitä työkykyä ja palautumista siellä vapaa-ajan puolella. Niin ja kuitenkin työ on vaan se 8 tuntia yleensä 5 päivänä, vaikka se ei näin enää ihan klassisesti ehkä ole tämä 3-8 tuntia, mutta että mun mielestä se on näinkin, että koko työhyvinvointi sanana, niin sitä on paljon kritisoitu just sen takia, että miten huonossa kunnossa ihminen voi tulla töihin. Mä en tarkoita vain fyysistä kuntoa, vaan päivän kuntoa, koska mun näkemys on se, että työhyvinvointi ja suorituskyky, niin se hyvin pitkälle aina edellisenä iltana omilla valinnoillaan määritellään, että liikunko mä liian myöhään, liikunko mä ollenkaan, käytänkö nauttintoaineita, onko mä sosiaalisesti aktiivinen ja teenkö niitä asioita, joista tulee sitä niin kuin voimavaroja kerryttävää ja elimistöä rauhoittavia asioita, koska yli 100 000 mittauksen, ympärivuorokautisen mittauksen pohjalta me nähdään, että 7 yleisimmästä syystä, miksi ihminen ei palaudu unen aikana, niin 5 on elämäntapavalintoja tai niiden seurauksia. Tämä oli ihan mielenkiintoinen pointti, minkä selittää yksilökokemus, työhyvinvointi. Juuri tätähän se on, että toisille se työhyvinvointi voi olla sitä, että sä teet tismalleen sitä samaa hommaa vuodesta toiseen, niin se luo sen turvallisuuden ja hyvinvoinnin tunteen. Mutta sitten on taas suuri joukko, ja tämä keskittyy vielä meidän nuorisoon hyvin paljon, että halutaan sitä vaihtelua siihen työhön, halutaan yli yksikköraja tehdä töitä ja erilaisia toimenpiteitä oppia koko ajan uutta. Että tähän muun muassa järjestelmän puolelta on loistavia ratkaisuja sitten taas, että miten tämmöiset automaattiset työvuorosuunnitelmat esimerkiksi huomioi tämmöiset Kyllä. erot. Ja toi, esimerkiksi tämä nuorison tilanne, niin siinä on mun mielestä meillä niin kuin johtamisen näkövinkkelistä tulevaisuudessa, sanotaanko positiivisessa mielessä, iso haaste. Ja tarkoittaa sitä, että jos mietitään vaikka nyt 60-70-lukua, silloin työ oli niin sanotusti sitaateissa työtä. Se mentiin suorittamaan, siitä saatiin korvaus, se raha joko käytettiin tai pistettiin säästöön, mutta siinä oli oikeastaan se, näin nyt hyvin karrikoiden, se fokus. Tänä päivänä kun katsoo näitä nuoria, jotka on työelämään tulossa, niin mun mielestä kuvasi hyvin mitä sanoit, että siellä ehkä jopa halutaan niin kuin pomppia, ei oikein tiedetä, että pitäisikö johonkin asemoitua. Se on hyvin monilla toisen tyyppistä. Ja tämä sitten tietyssä määrin varmaan asettaa niin kuin johtamisen näkövinkkelistä myöskin tulevaisuuteen niin kuin aika paljon haasteita sekä sinne esimiesrajapintaan, mutta sitten ihan ylimpään johtoon ja henkilöstöjohtoon myöskin, että miten nämä ihmiset sitoutetaan ja miten heidän kanssa ylipäätänsä toimitaan, koska se kulttuuri, missä he on kasvanut, on ollut hyvin toisen tyyppinen. En puhu teistä nuorukaiset, vaan itsestäni, eli jossa itse on kasvanut, niin se on ollut niin kuin hyvin sellaista jämptiä järjestelmällistä ja päätetty, mitä tehdään ja milloin tehdään. Ja nyt kun katsoo esimerkiksi vaikka omia tuossa teini-iässä olevia lapsia, niin kyllä sitä välillä niin kuin ihan jo isänäkin joutuu ihmettelemään, että mitäköhän tästä mahtaa tulla. Todennäköisesti tulee todella hyvää, mutta tapa elää on vaan hieman toisen tyyppinen. Ja juuri tämä, että miten varmistaa sitten se osaaminen, että kun mennään paikasta toiseen,
Et nuorillehan työ on harrastus muiden harrastusten joukossa. Kyllä. Ja sitten kun sinne Taimaahan halutaan lähteä 3 kuukaudeksi, niin halutaan tämmöisiä erilaisia työaikapankkijärjestelmiä käyttää, mihin kootaan tuntimääriä sun muuta. Että haasteita on. Ja sitten mun mielestä ehkä, niin jos ajatellaan sitä, varmaan tavoite olisi se, että eikö ne kaikki voi tosi hyvin työssä ja vapaa-aikana, niin sitten se yrityksen vastuu, ymmärtää se yrityksen vaatimukset ja ymmärtää se, että jos mä niin kuin IT-alalla niin kuin pitkään HR:nä olleena, niin en voi kenellekään luvata muuttumatonta, stabiilia ympäristöä, vaan niin mikä on se yrityksen vastuu, jos hän valitsee sen, joka rakastaa sitä stabiilia ympäristöä, koska sehän on automaattinen niin kuin, työhyvinvointiriski. Kyllä. Ja mun mielestä sitä ei niin kuin ehkä tarpeeksi siihen kiinnitetä huomiota, että missä kohtaa sitä alkaa se itse asiassa se työhyvinvoinnin rakentaminen. Niin se alkaa mun mielestä, mä sanoisin melkein, että koulussa pieniltä lapsilta, että tavallaan ymmärretään niitä yksilöitä, ohjataan niitä oikeaan suuntaan, arvostetaan niiden vahvuuksia ja sillä tavalla autetaan siihen, että jokainen löytää sellaisen paikan tässä yhteiskunnassa, missä on mahdollista olla työhyvinvoiva mahdollisimman pitkään. Oliko se meidän tavoite nyt 80-vuotiaaksi vai 70-vuotiaaksi? Se on jossain tuolla vähän kauempana joka tapauksessa. Koko ajan musta se on semmoinen liikkuva maali. Kyllä. Silloinhan me tullaan tästä niin kuin mun mielestä aika johdonmukaisesti siihen, että on Karita sinun kanssa samaa mieltä siitä, että tämä tavallaan suunnittelu pitää aloittaa niin kuin jo varhaisessa vaiheessa ja niin kuin tässä myös sanottiin, että huomioida tavallaan ne vaihtelumahdollisuudet, että onko sitten työaikapankkeja tai muuta vastaavaa. Toinen aika iso asia niin kuin ehkä johtamisen ja kustannusrakenteen näkövinkkelistä sitten puhutaan työhyvinvoinnista, niin mä käyttäisin tässä yhteydessä ehkä mieluumminkin sanaa työkykyjohtaminen ja se, että kun mietitään näitä työurien pituuksia ja mihin asti meidän tulisi kyetä työtä tehdä, niin se todennäköisesti se tavallaan iän takalaita mieluumminkin pitenee, kun tulee takaisinpäin lyhenemään. Ja silloin tullaan tietysti siihen, että miten tämmöinen ihminen pystytään, tai ylipäätänsä ihminen eri toimialoilla pitämään siinä työssä ja työkykyisenä, koska se työkyky sinänsä luo sitten tietysti sitä työhyvinvointiakin, jos näin päin halutaan ajatella. Ja tässä niin kuin en malta jälleen kerran olla ottamatta, ja tämä ei ole siis mikään sormella osoittamisen harjoitus, mutta nyt kun me katsotaan esimerkiksi suomalaisten nuorten ihmisten kuntoisuutta, ihan siis fyysistä kuntoa, niin meillä on aika iso riskitekijä olemassa, että näiden nuorten fyysinen kunto ei riitä välttämättä edes sen työpäivän läpivientiin, varsinkin jos puhutaan niin kuin tuotannollisista toimialoista. Saatika, että se riittäisi sitten enää siihen, että se vapaa-aika ja sosiaalinen elämä pystytään viettämään niin kuin tasapainoisesti. Ja tämän osalta sitten tullaan siihen aika niin kuin yhteiskunnallisesti merkittävään kysymykseen, että kuka kantaa tästä vastuun? Mikä on työnantajan vastuu? Mikä on yksilön vastuu omasta työkyvystä? Ja toinen asia linkittyy sitten siihen, että me tiedetään esimerkiksi tietyillä toimialoilla, että otetaan vaikka nyt lihanjalostusteollisuus ja vaikka tämmöinen sieltä täsmätoimiala kuin ruhon leikkaaminen. On erittäin fyysisesti raskasta, kuluttavaa työtä, niin voi olla, että tuleva sukupolvi monikaan ei jaksa sitä työtä enää 40-50, jolloin meidän pitäisi tavallaan ehkä jopa hyväksyttää ja miettiä aika varhaisessa vaiheessa, että minkälaisia urapolkuja tästä aukenee tietynkin ikäryhmän jälkeen, että mennäänkö sitten koulutetaan työelämän kuluessa esimiestehtäviin, laadun valvontaan, tämän tyyppiseen, jolloin se olemassa oleva työkyky, jäljellä oleva työkyky pystytään kuitenkin hyödyntämään sinne eläkeikään asti. Ja tämä on, niin kuin tästä, on se sitten työhyvinvointi tai työkykyjohtaminen, niin yhteiskunnallisesti aika mielestäni keskeinen kysymys, koska me tiedetään, että meidän
työvoimatarve ei tule kattamaan sitä, mitä me tulevaisuudessa tarvitaan. Työuria pitää pidentää ja nyt on sitten kysymys se mun mielestä niin kuin pähkinänkuoressa, miten se tehdään ja kuka kantaa sen vastuun. Ja tässä yhtenä tekijänä varmasti tulee nousemaan johtamisen merkitys. Näitä asioita ei voi työyhteisöt ulkoistaa, niin kuin tänä päivänä paljon tehty, vaan se johtaminen pitää faktisesti tapahtua työyhteisöstä käsin. Ja johtaminenhan kumminkin, joka vaikuttaa eniten yksilöön, on lähijohtajuus. Et se ei ole edes yrityksen ylijohto, vaan sillä suurin merkitys työhyvinvointiin on sillä lähijohtamisella. Mun piti tuosta sanoa, kun työuria pidennetään, niin en tiedä huomasitteko viimeisessä Talouselämässä CGI:n henkilöstöjohtajaa haastateltiin tämmöisestä, me puhutaan hallitusti eläkkeelle prosessi, eli tehdään urasuunnitelma 60 vuotta täyttäville. Ja se aloitettiin tuossa pari vuotta sitten ja tämähän oli musta, niin kuin mäkin olin silloin HR-tehtävissä ja sitä aihetta kierrettiin kuin kissakuumaa puuroa, että hei, mitä sä haluat tehdä? Ja todettiin, että hei, nostetaan kissa pöydälle ja käydään tämmöinen keskustelu, tehdään template, tämä on ihan normi tavallaan toiminto. Ja se on saanut aika hyvää palautetta siitä, että ihminen kokee, että kaksikin sieltä on paljon yllätyksiä, että ne, jotka ajateltiin, että porskuttaa menee samoissa tehtävissä vaikka kuin pitkään, sanookin, että hei, mä haluan heti osa-aikaisen eläkkeelle, kun mulla on mahdollista, ja päinvastoin. Mutta sitten taas toisaalta musta tuntuu, että ne yksilöt on kokenut aikamoista arvostusta, mikä on kanssa työelämässä yksi hyvinvoinnin täysin keskeinen asia, että sä koet, että sua arvostetaan. Kun ruvetaan katsoa tarkkaan, että hei, mitä sä osaat, tässähän kestää tosi kauan ennen kuin tätä osaamista on siirretty jollekin toiselle. Musta se on ollut tosi niin kuin yksittäinen tämmöinen elementti, mutta hirveän hyvät kokemukset aiheesta kyllä. Mun mielestä on hyvä esimerkki siitä, että kuitenkin nämä pahoinvoinnin kustannukset näkyy yrityksillä, työnantajilla ja sen takia on niin kuin selkeä halu, intressi reagoida niihin, koska ne karkaa käsistä. Mutta kuitenkin sillä pyritään vaikuttaa siihen yksilöön ja tuomaan eri tavalla, niin kuin sanoit, arvostusta ja välittämisen tunnetta ja luomaan niitä mahdollisuuksia tehdä niitä omia valintoja, joista sitten kuitenkin moni asia niin kuin polveaa. Niin ja sitten harva yritys on semmoisessa asemassa, että voidaan sanoa, että sen kun vaan jäähdyttele tästä positiosta eläkkeelle, että tiputa vaan työmäärässä niin kuin puoleen ja otat nyt ihan iisisti. Sitten pitää aktiivisesti miettiä, että mitkä on niitä tehtäviä, missä sitä työkuormaa voi vähentää, missä sen saa erityyppiseksi, missä sitä saisi parhaiten käyttöön. Ja monillahan uran loppuvaiheessa saattaakin tulla se niin kuin motivaatiorakenne tavallaan muuttuu siitä, että on itse asiassa aika palkitsevaa kasvattaa seuraajia, siirtää sitä tietoa, tehdä sen tyyppisiä asioita. Mun mielestä on niin viisasta reagointia, kun muistaa ne tosiasiat, että elpymisen tarve kasvaa väistämättä ikääntymisen myötä. Että totta kai osaamisella voidaan paikata, niin kuin Jyrki mainitsi, hyvinkin vaativiakin, fyysisesti vaativia tehtäviä, mutta siitä huolimatta niin ihmiskeho on vaan tehty sillä tavalla, että elpymisen tarve kasvaa ikääntymisen myötä. Ja työhyvinvointi on tosiaan, niin kuin todettiin, niin hyvin pitkälle johtamisasia ja tämmöiset hyvät laadukkaat järjestelmät on kyllä osa sitten sitä hyvinvoinnin konseptia, mitä sinne yritykseen kannattaa luoda. Et se, että me taataan vaikka tasapuolinen, oikeudenmukainen työvuorosuunnittelu, tuodaan työvälineet sille henkilöstölle, jolla he voivat ilmoittaa sitä käytettävyyttä. Just tämä työn ja vapaa-ajan yhteensovittaminen. Se on aivan selkeästi osoitettu, miten työhyvinvointiin ja tähän henkilöstötyytyväisyyteen vaikuttava asia on se, että kun henkilölle tulee se, että mua kuunnellaan ja mä pystyn vaikuttamaan, mä pystyn ilmoittamaan tänne, että mun jumppatunti on joka keskiviikkoilta ja siitä en tingi. Taikka sitten, että on ne hirvenpyynti tiettyyn aikaan tai muuta. Ja sitten nämä automaattiset työvuorosuunnitteluoptimoinnit, kun ne huomioi siellä oikeudenmukaisesti. Siellä ei ihmiskäsi tee. Sun ei tarvitse olla työvuorosuunnittelijan kaveri, eikä esimies
esimiehen kanssa hirveän hyvä ystävä, kun se järjestelmä auttaa tämmöisissä. Eli tämmöinen konseptointi on varmaan myös hyvä asia tässä. Kyllä, joo. Ja niin, anteeksi. Niin aika vaikea on mitä tahansa johtaa, jos ei ole dataa, millä perusteella tehdään päätöksiä. Että se on varmaan haaste, että kun mietitään kaikkia osapuolia, jotka on tekemisissä työhyvinvoinnin kanssa, niin aika vähän on niinku yhteistä. Niinku, että kaikki tavallaan, tai mun mielestä yrityksen pitäisi ottaa hirveän voimakas rooli siitä, että ne itse kokoo ne langat yhteen tavallaan siitä, että se työhyvinvointia ei vedetä tuohon suuntaan ja tuohon suuntaan ja tuohon suuntaan ja tähän suuntaan, vaan nimenomaan semmoinen kokonaiskonsepti, että hei, näin meillä tätä hoidetaan, näillä mittareilla meillä tätä hoidetaan ja tällä tavalla mahdollistetaan se, että tehdään niitä hyviä työhyvinvointipäätöksiä. Etteikö te sano, että päivittäin pitää tehdä työhyvinvointipäätös? Mä olen tuotteen käyttäjänä, se on kyllä aika hyvä. Se konkretisoi elämäntapoja aika pitkälle. Ja just mihinkä Jyrki viittasi näissä kustannuksissa, niin näistähän on paljon näyttöä. Niin kuin Amerikassa tilastoidaan joka asia ja tiedetään, että noin 70% näiden kustannuksen taustalta on niin kuin elämäntapavalinnoista johtuvia, elämäntapasairauksista johtuvia euromenetyksiä, ja ne olisi isolta osin ennaltaehkäistävissä. Eli se, mikä tämän pahoinvoinnin mahdollisuus mun mielestä on, niin tässä on ihan huikea potentiaali kasvattaa kilpailukykyä Suomena, yrityksenä, kaikkina muina, jos saadaan ihmiset voimaan vähän paremmin. Ja mä en tarkoita sitä, että ihmisillä olisi vaan kivaa töissä, koska kyllähän mun mielestä töissä kuuluu kuormittaa itseä, sit saa suuri osa palkkaakin, mutta kaikkien etu on se, että ei liikaa. Mutta tässä on mun mielestä en malta olla antamatta esimerkkiä nimenomaan tähän liittyen. Täällä on Suomessa yksi iso metalliteollisuuden alan yritys, joka ihan ylimmän johdon toimeksiannosta, voisiko sanoa näin, lähti miettimään tätä asiaa ihan kilpailukykynäkövinkkelistä, ja eikä periaatteessa pelkästään niin kuin oman organisaationsa kilpailukykynäkövinkkelistä, vaan Suomi Oyn näkövinkkelistä. Ja mun mielestä kyseisen yrityksen toimitusjohtaja kerran totesi aika hyvin, että me ollaan logistisesti aika kaukana maailman niin kuin, valtavirroista. Meillä on palkkarakenne itse asiassa aika lailla siellä yläkantissa, jos me verrataan meidän niin kuin kilpailijamaihin nähden. Ja sitten vielä kaupan päälle, jos me katsotaan OECD-tilastoja, niin urheilusuorituksesta olisi loistava, mutta me ollaan sairauspoissaolossa myöskin niin kuin ihan OECD:n taidetaan olla kakkostilalla tällä hetkellä heti Norjan jälkeen. Ja tästä lähdettiin sitten pohtimaan sitä, että mitä se vaatii niin kuin yrityksen näkövinkkelistä, mitä yrityksen kannattaa ja mitä yritys voi tehdä, jotta voi vaikuttaa niin kuin omaan menestykseen, työvoiman hyvinvointiin, mutta myös kilpailukykyyn. Ja silloin sitä lähdettiin purkamaan palasiksi ja mietittiin, niin kuin, että miten asioita ylipäätänsä johdetaan tällä hetkellä. No aika nopeasti havaittiin, että ei ole oikein mittareita, ei ole seurantajärjestelmiä, ei ole toimintamalleja. Puhuttiin varhaisesta välittämisestä. Joku teki, joku ei tehnyt. Eli se ei ollut tasa-arvosta. Eli kun se ei ole tasa-arvosta ja se ei ole johdettua, niin ei sieltä voida ulos mitata myöskään tuloksia. Toinen oli se, mikä liittyi tähän enemmänkin niin kuin elintapa-asioihin, niin kyseenalaistettiin positiivisessa mielessä koko työterveyshuollon toiminta. Kannattaako meidän tehdä ikäryhmätarkastuksia 3 vuoden välein, kun on todettu, että niistä ei ole mitään hyötyä, niin miksi niitä sitten tehdään? Jolloin lähdettiin muuttamaan koko työterveyshuollon tarkastuskäytäntökin ennaltaehkäisevän terveydenhuollon tarkastuskäytännöksi, jolloin otettiin kantaa siihen, että miten nämä ihmisen omat elintapa-asiat, tämän tyyppiset vaikuttaa hänen työkykyyn. Tämä kaikki rakennettiin niin, että se johdetaan organisaatiosta käsin. Ja sitten käytetään alihankkijoita. Työterveyshuolto on edelleenkin tärkeä pelaaja alihankkijan roolissa, mutta ei johtamisen roolissa. Ja näin käytännössä 1 vuodessa saatiin koko johdettavuus tämän asian osalta koottua yhteen. Saatiin myöskin asia tehtyä niin, että jos mietitään ihan tämmöistä normaali bisneskäytäntöä, kuten raportointi,
niin nyt johtoryhmissä käsitellään säännönmukaisesti terveysjohtamisen tunnuslukuja. Miltä ne näyttää osastoittain, miksi täällä menee näin, miksi näin. Eli nyt pystytään dataan perustuen ja johdettavuuteen perustuen myös pintauttamaan ne asiat, jolloin pystytään tekemään vaikuttavuutta. Ja tämän uskoisin niin kuin noin laajemmalti ottaen Suomessa, niin meillä on aika keskeistä miettiä nyt, kun sitä kilpailukykyaspektia mietitään, niin joo, faktinen tosiasia, että henkilöstö on tärkein voimavara ja se kannattaa myöskin hyväksyä. Ja jos näin sanotaan, eikä pelkästään juhlapuheessa, niin silloin kannattaa myöskin aika tarkkaan miettiä, että miten se johdettavuuden kannalta tehdään niin, että se saadaan se tärkein voimavara tavallaan kukoistamaan ja voimaan hyvin, koska se tuottaa sitten montaa kautta rahallista hyötyä. Niin, kun sanotaan, että henkilöstö on tärkeä voimavara ja sitten paperikoneen huoltamiseen laitetaan moninkertainen määrä rahaa verrattuna henkilöstön huoltamiseen, niin onhan siinä sitten vähän semmoinen, että mikä olikaan mun tärkeä voimavara. Tai mikä, että se on mikä aivan eri luokkaa. Kyllä. Paljon me huolletaan meidän koneita. Niin, ja se on mun mielestä toi just, että jos ihminen nukkuu 5 yötä huonosti, niin toi pääkoppa käy 40% vajaalla. Että kuinka monen koneen me annettaisiin käydä niin vajaalla? Ei mihinkään, siihen reagoitaisiin ihan. Kognitiivinen kykyhän on sama kuin olisi aika isossa humalassa kyllä, itse asiassa, kyllä. kun on tarpeeksi väsynyt. Sehän selittää tätä suomalaisten siis käyttämistä. Mutta mä olisin terveisiä tuolta kentältä, koska itse on hyvin paljon erilaisten yritysten kanssa tekemisissä, että siellä kyllä myös aidosti mietitään, kun ollaan työvoimahallinnan projektin ympärillä, niitä asioita, että mitkä nostaa työntekijöiden stressitasoa ihan selkeästi ja me tuon niitä esille sitä parhaita käytäntöjä, miten niihin pystytään pureutumaan. Ja ihan voisin sellainen käytännön esimerkkinä tuoda eräästä yrityksestä, logistiikka-alan yritys, missä iso stressitekijä oli tämmöiset puutteelliset työohjeet. Et tiennyt oikein, että missä milloinkin pitäisi olla. Niin me tehtiin ratkaisu, että tuotiinkin jo työvuorolistaan, joka on sitten sillä henkilöstön omassa portaalissa nähtävissä, niin sinne 2 viikkoa etukäteen tiedät just, mikä on sun työohjeet, selkeä vaikutus tyytyväisyyteen, sairaspoissaoloon. Toinen voisi olla esimerkkinä myös tämmöinen palkkaukseen liittyvä asia, kun on ala, missä on kiinteä ja muuttuva osa. Se muuttuva osa vaihtelee sen mukaan, miten olet viikonloppuna töissä, miten saat tehtyä iltoja ja ylisumaan näitä. Ja tämä aiheutti ihan selkeästi semmoista epävarmuutta ja stressiä. Totta kai me jokainen tietää, että se on tärkeä asia. Niin me lasketaan etukäteen tämä suunnitelman mukaan, jos eletään, niin tuodaan sinne työvuorolistaan myös se palkka. Että jos tämä eletään, niin ton verran sä saat ansioita. Niin valtavat vaikutukset. Että ihan tämmöinen, että semmoinen konkretia tähän niin näkyvät sen kyllä, vaikutuksen. Juuri näin. Mä allekirjoitan tuon ainakin itse aivan täysin, että semmoinen niin kuin läpinäkyvyys ja konkretia näissä asioissa on minun mielestä ihan keskeistä. Ja annan toisen esimerkin tästä tuolta teollisuudesta. Aikoinaan sairauspoissaolot oli 7,9 prosenttiyksikköä ja sitten saatiin niin sanottu varhainen välittäminen johdetusti eli järjestelmillä toimimaan niin, että pystyttiin varmistamaan, että esimiehet tai työterveyshuolto tai muut sidosryhmät tietää oikea-aikaisesti, että jos on tämmöinen niin sanottu varhaisen välittämisen tapaus, että sitä lähdetään tekemään. Se seurattiin järjestelmällisesti ja siellä kulki koko ajan myöskin eurot mukana, että tiedettiin, niin kuin, mitä tämä asia niin kuin maksaa. Ja mielenkiintoista tässä oli nähdä, että kun 1,5 vuotta oltiin menty, niin poissaoloprosentti oli teollisessa ympäristössä 3,2. Eli myös niin kuin hyvää tekemällä ja luomalla puitteet, seurantavälineet ja se johdettavuus, niin se, että tehdään hyvää, niin näkyy myöskin itse asiassa euroissa ihan voimallisesti. Ja tämä on niin kuin se ehkä, mihin Suomi on mun mielestä nyt hyvin positiivisesti menossakin siis monella alalla, että on se sitten ennaltaehkäisevä terveydenhuolto, työvuorosuunnittelu,
HR-järjestelmät tai tällaiset vaikka Ainon toimittamat terveystyökykyjohtamisen järjestelmät, ne kaikki itse asiassa vie siihen positiiviseen lopputulemaan, eli johdettavuuteen, eli tiedon käyttöön ja tiedon hyväksikäyttöön. Ja tämä on mun mielestä niin kuin Suomessa nyt positiivinen trendi, että se on selkeästi saanut niin kuin nyt, voisiko sanoa, tuulta purjeisiin, ja tietysti siinä varmaan meidänkin kaikkien kaltaiset toimijat auttaa, koska nyt alkaa näkyä myös faktisia tuloksia, että se ei ole pelkästään niin kuin puheen tasolla, vaan pystytään näyttämään, on se sitten työtyytyväisyydessä, mutta ennen kaikkea pystytään näyttämään euroissa. Eli kun puhutaan tästä työkyvystä tai terveysjohtamisesta tai työhyvinvoinnista, niin musta tuntuu, että se monesti on ollut vähän niin kuin dissattu asia sen takia, että eurot ei ole seurannut mukana. Mutta nyt kun pystytään näyttämään ihan selkeästi ROI, mikä ei ole mikään mututuntuma ROI, vaan faktista ROI-laskentaa, niin nyt se alkaa nousta ylimmän johdon agendalle, siinä aletaan kiinnittää huomioon, ja nyt nämä asiat alkaa mennä eteenpäin. Tuossa on myös mun mielestä yksi haaste, kun puhuttiin sitä, että itse asiassa työhyvinvointi on tämmöinen niin kuin loppupeleissä tämmöinen ympärivuorokautinen harjoitus, kenen vastuulla se on milläkin kelloaikana, niin on niin kuin eri asia. Niin silti niin kuin tavallaan se meidän kyky kerätä sitä dataa siitä kaikesta, mitä tapahtuu, on aika rajallinen. Ja edelleen vaikka ajatellaan, että lainsäädännöllisestikään me ei edes saada kaikkea dataa laittaa. Että kyllä mun mielestä siinäkin on semmoinen yhteiskunnallinen, yhteiskunnallinen missio niin kuin miettiä, että hei, miten me saadaan tähän samalle pöydälle. Että oikeasti voidaan katsoa sitä roita. Ja mä luulen, että me ei vielä osata edes tehdä oikein tyyppisiä johtopäätöksiä, koska me ei osata sitä vielä analysoida niitä kaikkia juttuja. Että voi olla, että esimerkiksi esimiehen vaihtuvuudella niin onkin älyttömän iso merkitys siihen työkykyyn ja työhyvinvointiin, mutta mitä me ei voida vielä niin kuin todentaa mitenkään. Ja siinä musta on vielä niin kuin pitkä matka mentävänä, että kumminkin jos vaikka vertaisit niin kuin talousdataan, niin eihän noikaan talousdatasta seurata pelkkää myyntiä ja katsotaan osa kuluista ja sitten niin kuin laitetaan jotain, että tavallaan se meidän kokonaishallittavuus. Ja siinä on mun mielestä eri toimijoilla iso yhteistyön paikka, toki tossa, että se pitäisi saada niille yrityksille. Kyllä, joo, ja vaikka niin kuin kaikkea ei pysty ehkä mittaamaan, Jyrki osaa varmaan paremmin avata, mutta se kuitenkin, että mitä pystytään mittaamaan, niin on just niin kuin, se poissaoloprosentteja, mutta mun mielestä erittäin merkittävää on myös se, että saadaanko siinä yksilön käyttäytymisessä joitain pieniä muutoksia, jotka sitten niin kuin antaa hänelle niin kuin ehkä madaltaa stressiä taikka luo niitä edellytyksiä, että sä voit olla, sun suorituskyky töissä on riittävällä tasolla. Ja nämä vielä viittaan tuohon, mitä Jyrki aikaisemmin sanoi esimerkkeihin, niin silloinhan me ollaan tilanteessa, että ei ole puhuttu siitä virkistyskassasta, vaan on oikeasti katsottu, että on investoitu henkilöstöön, mitattu, seurattu ja siitä se homma lähtee. Kyllä. Mä ottaisin tähän analytiikkaan sen verran kantaa, että otetaan ihan vaikka konkreettisia esimerkkejä, että numeron tekee tietynlaisia niin kuin työvuorosuunnittelu uudelleenjärjestelyä, katsoo näin, silloin vaikuttavuutta, niin kuin totesitte, esimerkiksi työtyytyväisyyteen näin. First Beat vaikka esimerkiksi tekee hyvinvointianalyysiä ja opettaa ihmistä niin kuin oman itsensä tuntemiseen ja sitä kautta niin kuin sen oman elämän hallintaan. Tämä kaikki data esimerkiksi meillä voidaan ajaa tietokantaan, jossa nimenomaan tehdään nyt sitä analytiikkaa ensimmäistä kertaa Suomessa, että viedään eri puolilta dataa yhteen ja katsotaan, mikä on se vaikuttavuus. Ja tätä kautta kaikki sidosryhmät pystyy sitten myöskin omaa toimintaa kehittämään ja parantamaan, kun nähdään ihan faktisilla luvuilla, mikä vaikuttaa mihinkin. Ja mä uskon, että tämä, niin kuin sanoit, tämä tulee yleistymään vielä enemmän, että se analytiikkakin on vielä liian lapsenkengissä ja tietyssä määrin meillä on ehkä Suomessa yksi haastekin, mikä on ehkä ihan hyvä nostaa esiin. Ja se on työterveyshuolto. Se on musta aukko, josta kukaan ei tiedä, että mitä tapahtuu muuta kuin, että noin niin kuin vähän sitaateissa kulut nousee.
Ja tämä on ehkä, jos mietitään sitä kokonaisen työkyvyn johtamista, niin yksi sellainen asia, mikä ehkä niin kuin yhteiskunnallisesti pitäisi vielä pintauttaa ainakin minun mielestä paremmin, mikä on niin kuin tulevaisuudessa tämä työterveyshuollon rooli. Että alkujaanhan työterveyshuolto nimenomaan perustettiin todella jalolla tarkoituksella, eli niin kuin ennaltaehkäiseväksi terveydenhuolloksi. Nyt sitten taas tänä päivänä, jos me katsotaan sitä faktista toimintaa, niin sehän on sairaanhoitoa. Eli se on ottanut niin kuin julkisesta terveydenhuollosta koko ajan enemmän ja enemmän kakkua itselleen, ja se on enemmän ja enemmän mennyt kuvantamiseen, laboratorioon, tämän tyyppisiin asioihin. Ja se ennaltaehkäisevä osuus, mikä sitten taas työkyvyn kannalta ja näiden työurien kannalta on aivan keskeistä, niin se on jäänyt niin kuin sivuraiteille. Ja tässäkin taas tullaan niin kuin siihen, että analytiikkaa voitaisiin käyttää paremmin, jos saataisiin niin kuin näitäkin asioita avoimemmaksi ja läpinäkyvämmäksi. Että ainakin niin kuin nämä on niitä asioita, meidän kanssa me tuolla kentällä tähän työkykyyn liittyen joudutaan painimaan oikeastaan viikosta toiseen, että mitä kannattaa mihinkin panostaa ja mikä se tuottavuus on. Meillä on myös vastaavan tyyppinen HR-analytiikka, mikä perustuu meidän niin kuin BI-ratkaisuihin ja näin, mutta se on toinen keskustelu. Mutta tuosta ehkä niin kuin, mun mielestä olisi mielenkiintoista nyt, kun työhyvinvointia ja työkykyä mietitään, niin on toisaalta niin kuin nostaa myöskin se keskustelun aiheelle, että ainakin minua se kiinnostaisi kuulla teidänkin mielipiteitä, että jos otetaan niin kuin käsittelyyn tämä työterveyshuollon rooli tänä päivänä, niin nyt en ihan tarkkaa euromääriä muista, että älkää hirttäkö minua siinä, mutta jos sen väärin muistan, niin Kelan tilastoja katsoessani, niin 1995 työterveyshuollon kustannukset tosiaan oli Suomessa suunnilleen 230 miljoonaa euroa noin osapuille. Ja 2011 viimeiset tilastot, mitä itse tulin katsoneeksi, niin työterveyshuollon kustannukset taisi olla vähän yli 700 miljoonaa euroa. Ja tämähän on ihan fantastista, että jos tämmöinen 500 miljoonan euron investointi on ollut tuottosa, mutta mun kysymys oikeastaan kuuluu vähän ehkä kärjistäen niin päin, että onko se ollut tuottosa? Jos samaan aikaan Suomi on OECD-tilastoissa kärkipäässä sairaspoissaoloissa, meillä on isoja haasteita työkykyisyyden kanssa, niin panostetaanko me oikeisiin asioihin niin kuin tämän työkyvyn ja työhyvinvoinnin kannalta? Ja mä pikkasen jatkan vielä tätä, ja nyt mä haluaisin myös teidän kommentteja kuulla, että jos me sitten taas mietitään, mistä työkyvyttömyys johtuu aika monissa tapauksissa, niin me perinteisesti ollaan Suomessa menty tämmöiseen medikalisaation niin kuin kierteeseen, että kaikki pitää medikalisoida. Jos on vähän niin kuin kuumutusta töissä tai stressiä, niin sille löydetään joku medikaalisyy. Kun kuitenkin sitten, jos me katsotaan niin kuin isoa dataa taustalla, niin suurimmat työkyvyttömyyden aiheuttajat on itse asiassa liikkumattomuus, ylipainoisuus, liian vähäinen yöuni ja päihteiden käyttö. Näistä yksikään ei ole medikaaliasia. Hoitamatta ne toki medikalisoituu. Mutta tässä tullaan siihen, että onko meillä niin kuin vinoutunut koko tämä tavallaan toimintamalli, millä me yritetään sitä työhyvinvointia tehdä. Että niin kuin tämän terveydenhuollon osalta ollaan menty sairaudenhoitoon, kun meidän pitäisi olla ehkä siellä, missä on vahvuutena ennaltaehkäisevä terveydenhuolto ja aikainen puuttuminen. Juholla varmaan tähän paljon. Siis, joo. Mun mielestä tuossa on kaksi näkökulmaa, että terveyteen vaikuttaa geenit ja perimä, joka muuttuu aika lailla hitaasti ja mun mielestä sitten se, mihinkä voidaan vaikuttaa, on nämä elämäntapa-asiat. Ja jos oikein muistan, niin terveystarkastuksia tehdään tässä maassa yli 1 miljoona vuosittain, joista noin puolet johtaa hoidollisiin toimenpiteisiin. Eli mun mielestä se tarkoittaa sitä, että siellä on pahoinvointia, niin kuin johonka ei reagoida ennen kuin ne vaikeudet niin kuin havaitaan tämmöisen tarkastuksen kautta. Ja kyllä mä niin kuin paljon tätä on verrattu niin kuin auton huoltoon ja hoitoon ja
eihän autoakaan viedä, jos sä oot hankkinut auton, panostanut siihen rahallisesti paljon, niin sitähän halutaan huollattaa määräajoin. Se maksaa kyllä se huollattaminen ja se vasta maksaakin, jos se auto menee rikki. Mutta siinä on se ero terveyteen verrattuna, että se auto on aina rahalla paikattavissa. Jos meillä terveys menee, niin sitä ei pysty paikkaamaan. Kyllä mä niin kuin näkisin sen, että onko se sitten tahtokysymys, onko se resurssikysymys vai ansaintalogiikasta, mutta kyllä mun mielestä enemmän pystyttäisiin niin kuin ennaltaehkäisevästi panostamaan, mitä tällä hetkellä tehdään, ja nehän sen päättää, kenellä rahaa on. Niin. Ja mä tuohon sun listaan, mitä luettelit näitä, niin nostaisin sen johtamisen. Että tavallaan, että silloin kun puhutaan työhyvinvoinnista, jonka on tarkoitus tulla näkyväksi siellä työpaikalla sitä työtä tehdessä, koska siinä on se työ niin kuin etuliite, niin kyllä siinä lähijohtamisella on iso merkitys. Ja mun mielestä me ollaan siitä johtamisesta se työhyvinvoinnin osuus ehkä ulkoistettu niiden kustannusten mukana sinne työterveyteen, ja se pitäisi voimakkaammin saada sinne lähiesimiehen tehtäviin. Kyllä. Se on, ja mä luulen, että nuo OECDn mittaukset jättää sen johtamisaspektin sieltä pois. Et se on enemmän tämmöinen niin kuin terveydellinen näkökulma, ja mä varmasti allekirjoitan nuo asiat, mutta työpaikalla niin kysymys on mun mielestä, että se lähiesimiehen agendalla pitää olla vahvasti se, että mä oon vastuussa tästä mun porukasta, että ne voi hyvin, ja nyt taas ei puhuta niin kuin Laupias samarialainen, että ne voi hyvin. Ne ei tee työtään hyvin, ja me ei menestytä yrityksenä, jos että se pitää olla niin kuin lähtökohta sille hommalle. Ja sen takia mä haluaisin tässä keskustelussa panostaa hyvin paljon siihen, että meidän pitää muuttaa johtamiskulttuuria. Meidän pitää, jotenkin musta tuntuu, että semmoinen niin kuin yksityisyyden muuri on ehkä noussut liiankin korkeaksi, että tämä on mun asia, älä sä kysele multa mun vapaa-ajasta, mitä sullekin, että eihän se mun esimiehelle pitäisi kuulua, että jumppaaks mä tai onko mulla kotona ongelmia vai onko mun teini karannut vai niin kuin, mitä tässä on. Niin mun mielestä se johtamisen pitäisi olla kokonaisvaltaisempaa ihmisen johtamista, joka johtaisi työhyvinvointiin, joka johtaisi tuloksellisempaan yritystoimintaan. Tuossa Karita, jos saan ihan nopeasti kommentoida tässä, niin olen täsmälleen sinun kanssa samaa mieltä. Ja tämä esimerkki, minkä kerroin esimerkiksi tästä eräästä isosta teollisesta yrityksestä, jos nämä poissaolot muun muassa tippu sieltä 7,9 sinne vähän yli 3 pintaan, niin johtamisestahan nimenomaan tässä oli kysymys. Ja jotta se johtaminen mahdollistui, niin sinne tarvittiin työvälineet, mekanismit, joilla seurataan ja mahdollistetaan se johtaminen, mutta viime kädessä todellakin alleviivaan, että johtamisesta nimenomaisesti oli kysymys. Ja tässä silloin tullaankin siihen jatkokysymykseen, myös linkittyen tähän niin kuin työterveyshuoltoon, jota siis ehdottomasti tarvitaan, että siitä ei ole kysymys. Mutta kyllä se johtaminen pitäisi olla yrityksen sisällä sinnekin suuntaan. Ihan niin kuin kaikissa asioissa lähiesimiehet johtaa omaa henkilöstöään. Ja tässäkin mun mielestä niin kuin on ollut Suomessa ehkä vähän niin kuin sellaista vääristyneisyyttä päässyt muodostumaan matkan varrella, että ehkä sanon nyt vähän rumastikin, mutta paljon on ollut tekemisissä HR-johdon kanssa ja joskus tullut vähän jopa semmoinen ilkikurinen näkövinkkeli, että ihan kuin HR:sta olisi tehty yrityksen niin kuin sitaateissa kaatopaikka. Tarkoitan tällä nyt ihan positiivisesti sitä, että lähiesimerkit, että kyllä HR hoitaa, kyllä HR hoitaa. Ja yhdessä tuolla esimiestilaisuudessa kysyinkin, että kertokaa, miksi teidät on valittu esimiehiksi? Miksi te saatte keskimäärin parempaa palkkaa kuin muut? Ja en mennyt niihin vastauksiin, mitä sieltä tuli, mutta eiköhän se kuitenkin esimiehen tehtävä on niitä yksilöitä johtaa ja välittää myöskin heidän terveydestä, hyvinvoinnista. Eli ei sitä taas voi ulkoistaa HR:lle. Eli kyllä se niin kuin johtaminen pitää saada ihan sinne niin kuin lattiatasoon. Mä voisin tähän Jyrkin listaan nyt lisätä vielä alaistaidot.
Joo. Että se on ihan, lähtee kuitenkin sieltä yksilön kokemuksesta, että miten tulen huomioiduksi, kuunnellaanko minua, kohdattiinko aidosti. Ja juuri tämä, että olenko minä miellyttävä työkaveri omassa työyhteisössä, olenko suvaitseva, niin kyllä varmasti näitä me ihan jokainen voidaan miettiä omalta taholtaan. Kyllä. Ja tuossa niin kuin sanoitkin, nämä alaistaidot, niin niistähän on myöskin erittäin hyviä, siis ihan näyttöön perustuvia kokemuksia, kun esimiesten tavallaan alaistaitoja, kommunikaatiotaitoja ylipäätänsä parannetaan, niin mikä vaikuttavuus sillä on? Se on ihan siis kouriin tuntuva. Ja tässä mun mielestä nyt, kun katsoo ja kuuntelee tätä keskustelua, niin mun mielestä positiivinen asia tässä on se, että mehän emme puhu mistään taikatempuista. Että nämä kaikki asiat on itse asiassa täysin tehtävissä olevia asioita. Ja jos mietitään noin niin kuin investointinäkövinkkelistä, niin nämä on vielä niin kuin järkevissä rajoissa, kun miettii sitten taas sitä, että mikä on se niin kuin tavallaan kustannus siellä toisella puolella vaakakuppia. Niin nämä on kaikki perusteltavissa ja tosiaan kysymys ei ole rakettitieteestä, on järjestelmistä, toimintamalleista ja tavoista ja ennen kaikkea sitten siitä johdettavuudesta ja johtajuudesta, miten sitä tehdään. Niin, ja sitten tuossa piirtelin tuossa kahvitauolla niin sitä janaa, että mun mielestä jos täällä on niin kuin ikään kuin työpahoinvointi ja täällä on työhyvinvointi, niin mun mielestä vielä meillä menee paukut liian paljon siinä vaiheessa, kun ruvetaan näkemään niitä merkkejä, ensimmäisiä merkkejä siitä työpahoinvoinnista. Puhutaan varhaisesta välittämisestä. Silloin on nähty jo ensimmäisiä merkkejä. Mun mielestä meidän pitäisi niinku tavallaan sitä fokusta siirtää enemmän sinne, että kuinka me saadaan se porukka pysymään siellä hyvinvointiruudussa pidempään, eikä odoteta niitä merkkejä. Koska sitten kun me keskitytään taas tänne, niin sittenhän meillä tämä osa jää ilman sitä... Niin, koska ne eurot on rajalliset kuitenkin. Niin. Että jotenkin, että jos me saataisiin sitä siirrettyä tonne päin, niin se olisi musta tosi hyvä. Ja tuossa kun sanoit, että HR:sta on tullut kaatopaikka, niin mä sanoisin, että... Mä sanoin sen ihan mä tiedän. Joo, en ajattelu yhtään ottaa niinkään. Mutta kun puhuttiin, että tämä on ympärivuorokautinen, mutta tämä on myös elämänmittainen missio. Niin onhan myös niin, että ennen kuin sulle tulee lähiesimies, niin silloin sun työhyvinvointijohtaja merkityksellinen on sun vanhemmat. Niin kyllähän yhteiskunnassa nyt on nähtävillä, että yrittääkö vanhemmat ulkoistaa tai johtamista opettajalle. Kyllä. Ja niin kuin, että tavallaan, että onko meillä niin kuin tällainen, että miten sä yhtäkkiä otat sen itsellesi, jos sä oot niin kuin sen kasvatuksenkin jo antanut sille opettajalle, niin mitä sä esimiehenä ajattelet, että kyllä täälläkin nyt joku on. Se taitaa olla toi HR, joka hoitaa tämän mun puolesta. Et siinä mielessä mä ajattelisin, että tämä on myöskin yhteiskunnallinen kysymys. Mikä se 2020 vuonna on sitten tämä työhyvinvointi? Mun näkökulmasta, niin kun otetaan huomioon näitä isoja tavallaan muuttujia, niitä, että sieltä tulee mä en tiedä mikä kirjain se nykyisin on, mutta se meidän WhatsApp-sukupolvi, kun saapuu. Ja ne on tottunut hakemaan tavallaan sitä palkitsevuutta kollegoilta. Nehän haluaa kanssaeläjiltään huomiota ja se palkitsee niitä. No sitten ne on sykkeeltään niin kuin ihan erityyppisiä. Sitten ne kaipaa sitä vaihtelua. Mun mielestä se ainut tapa on tehdä siitä, että siitä tulee enemmän yksilön vastuu. Meidän on aika vaikea suunnitella sitä työuraa oikeasti konkreettisesti sille, koska me tiedetään, että se on ehkä täällä 3 vuotta. Niin sitä ei auta ruveta suunnittelemaan 20-vuotiaana, että sit kun sä et enää jaksa näitä ruhoja leikata, niin sit me ollaan mietitty sulle tollaiset asiat. Et mä ainakin HR:nä neuvoin mun yhtä esimiestä. Mä sanoin, että älä vaan rupea puhua sille, että mitä meillä on suunnitteilla 20 vuoden kuluttua sulle. Että se ei tule meille töihin. Että keskitytään nyt tähän ihan niin kuin lähijuttuun. Niin mun mielestä se on ehkä, pitäisi puhua mun työn hyvinvoinnista niin kuin pidemmällä aikavälillä. Ehkä se onkin niin, että yritykselle ei olekaan sitä
analytiikka laitetta, vaan se on ehkä enemmän myös yksilölle. Yksilölle, joka jakaa sitä tietoaan niin. Yritykselle, koska kukaan muu ei näe sua niin pitkällä aikavälillä. Niin, ja siis kyllähän tuossa on se taustalla, mihinkä Jyrki viittasi aikaisemmin, että länsimaisessa yhteiskunnassa suurin osa tietää, miten omaa terveyttä hallitaan, jos on motivaatiota. Ja just tässä, että kyllä mä kans sysään sinne yksilölle sitä vastuuta, että ei kukaan voi sun puolesta tehdä niitä asioita, jos sä et ole motivoitunut tekemään. Että se ei tule niinku toimimaan. Että pitää mahdollistaa, se pitää toki niin kuin siinä mielessä, että toki yritys johtaa sitä hommaa sitä kautta, että ne luo niitä mahdollisuuksia ja edellytyksiä, mutta jos henkilö ei ole motivoitunut, niin ei se tuo mitään muutosta. Juuri näin. Se on vaan siitä, että sä käsität, muuttuuko ympäristö. Että jos kaikilla muilla rupeaa menee huonommin kuin mulla, niin mun hyvinvointi ehkä on parempi. Sitten ehkä niin kun, otan semmoisen asian esiin tähän Juhon kommenttiin liittyen, että yrityshän voi ja sen kannattaa luoda puitteita ja toimintamalleja niin kuin työkyvyn, hyvinvoinnin johtamiseen. Mutta sitten tietysti se toinen raadollinen puoli tulee, että kyllä meidän niin kuin yksilönäkin pitäisi vastuu kantaa siitä, että me ollaan työkykyisiä, että me ollaan sen palkkamme arvoisia. Ja tässä on ehkä niin kuin, taas niin kuin isosta näkövinkkelistä semmoinen pieni haaste, että jos joku tieten tahtoen ei halua pitää itseään työkykyisenä, niin nyt työnantajan on kuitenkin hirveän vaikea tämmöisestä ihmisestä tällä hetkellä päästä eroon. Nyt sanon vähän rumasti. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asiakas, mitä niin kuin yhteiskunnassa jossain vaiheessa pitäisi puhua, että jos joku ihan tieten tahtoen tuhoaa omaa työkykyään, niin pitääkö siltikin työnantajan kantaa hänestä vastuu. Niin, ja pitääkö tämä työnantaja rankasta niillä isoilla maksuilla, mitä sitten tulee järjestelmän kautta? Kyllä, että tästä me tullaan niin kuin oikeastaan siihen, että joskus vähän niin kuin asian pikkasen oikeaan laitaan nyt mennäkseni, niin sanonut, niin kuin, että meidän pitäisi niin kuin yhteiskunnallisesti miettiä koko tämä niin sanottu kompensaatiomalli uusiksi, ihan lähtien niin kuin Kela-korvattavuudesta tällaisista. Eli vastuuttaa esimerkiksi niin kuin verohelpotusten kautta, että jos panostetaan, näin saadaan verohelpotuksia, jos ihminen pitää itsensä työkuntoisena, niin hän pystyy saamaan tiettyjä vaikka verohelpotuksia. Eli mentäisiin niin kuin siihen kokonaisvaltaiseen ajattelumalliin, että me kaikki ymmärretään, että se työkyky, hyvinvointi on tärkeää meidän itsemme, työyhteisön ja yhteiskunnan kannalta. Että nyt tuntuu vähän, että monesti niin kuin sen enempää nyt olematta niin kuin työnantajien puolella, mutta monesti musta tuntuu, että tänä päivänä niin kuin työyhteisö ja työnantaja jopa rangaistaan niin kuin aiheettomasti, vaikka monet tänä päivänä itse asiassa yrittää paljon ja tekee aidosti asioiden eteen töitä. Tosi hyviä kommentteja nimenomaan tähän yksilöasiaan, ja me nähdään myös sitten tulevaisuudessa, että entistä enemmän tulee tämmöinen autonominen työvuorosuunnittelu tai töiden suunnittelu, että henkilöt napsivat niitä vuoroja sieltä, osasto kenties yhdessä päättää, miten nämä hommat hoidetaan. Ja tämmöinen työaikojen tuunaus, niin kuin tänä päivänä on lanseerattu tämmöinen hieno termi, niin se on aidosti kyllä myös sitä kilpailukykyä tuo sitten, ja näkyy varmasti sitten siinä motivoituneena työntekijänä ja jaksavana, ja myös sitten sitä kautta varmasti niin kuin asiakastyytyväisyys ja yrityksen tulokseen suoria vaikutuksia. Että tämmöinen niin enempi itsenäiseen vastuun kantamisen, yksilön vastuun ottamiseen. Ja sitten vielä tuohon kysymykseen, että mitä tämä on 5 vuoden päästä tämä työhyvinvointi, niin kyllä mä niin kuin toivon ja uskon, että organisaatiot seuraa ja selvittää oikeasti, mihin heidän kannattaa panostaa. Että se yksi koko ei sovi kaikille, yksi ei auta kaikkea, että eihän muutakaan niin kuin tehdä tällä tavalla. Että mun mielestä niin kuin uskon, että siihen, koska kaikki tutkimukset tukee sitä, että ihmisen hyvinvointiin ja suorituskykyyn kannattaa panostaa. Sä saat rahat moninkertaisesti takaisin,
ja saat myös lisää hyvinvointia sen kautta. Ehkä tämä Jyrki ja mun visio oli vähän pidemmälle kuin 5 vuotta. Mä ajattelin, että ehkä se oikeasti puhutaan sitten niinku 20 vuodesta. Ja ehkä jos 5 vuodesta puhutaan, niin mä luulen, että yritykset rupeaa itse ottaa enemmän vastuuta. Että se on liukunut liikaa sinne erilaiseen suuntaan, ehkä enemmän sinne työterveyteen, mutta että ruvetaan ottaa se asia enemmän haltuun. Halutaan tietää, missä kohtaa mennä, sen kanssa mennään, tehdä konkreettisempia päätöksiä siihen liittyen. Ja kyllä pakko vahvistaa sitä lähijohtamista. Mä näkisin itse, tai sanotaan näin, että ainakin jos sen näen, niin toivoisin, että jos puhutaan vuodesta 2020, niin pitkälti suomalaiset yritykset, ainakin vähintään keskisuuret suuret organisaatiot, niin terveys, työkyky ja turvallisuus olisi johdonmukaisesti johdettua, seurattua ja mitattua toimintaa, jossa katsotaan aidosti, niin kuin muussakin liiketoiminnassa, tuotos-panossuhteita ja käytetään analytiikkaa havainnoimaan, että miten asiat etenee ja missä on asioita, joita meidän pitää edelleen kehittää ja korjata. Eli että asiat tulee johdetuksi ja johdettaviksi. Se on se ainakin, miten itse toivoisin, että 2020 oltaisiin siinä tilanteessa. Hyvä, tähän loppuun voitaisiin oikeasti ottaa semmoinen lyhyt kierros ja miettiä, että mikä on niin kuin semmoinen työhyvinvoinnin keskeinen asia, mitä kannattaisi pitää mielessä, että saadaan niin kuin Suomi hyvään työkuntoon tai pidettyä siinä. Mun on ainakin tänne #ihminen ensin, että vaikka istutaankin järjestelmätoimittajien teknologia niin kuin näkökulmalla, niin kyllä se hyvinvointi lähtee ihmisen ymmärtämisestä, ihmisen huomioon ottamisesta ja siitä, että mä sanon, että sitten tulee mun Twitterin vakio, että people first. Niin mä näen teknologiatoimittajan näkökulmasta sen, että sillähän haetaan nimenomaan sitä, että ihminen näkisi sen oman tilantaansa ja ymmärtäisi, mitä mun kannattaa tehdä. Että kyllä tuohon niin näen, että hyvinvoinnissa on keskeisenä se tasapaino tekemisen ja lepäämisen välillä laajasti ajatellen. No, itse sanoisin ehkä näin, että meidän tulee niin kuin ymmärtää, että tietyssä määrin, jotta tämä yhteiskunta pyörii, niin me tarvitaan työntekijöitä, vaikka kuinka tässä on monia meistä edustaa teknologiaa ja palveluita siltä sektorilta, mutta joka tapauksessa me tullaan aina tarvitsemaan ihmisiä. Ja tietyssä määrin mä näkisin näin, että ihminen on sijoituskohde. Eli se on tietynlainen, ehkä vähän raadollistikin sanottuna, tuotantohyödyke. Ja tästä tuotantohyödykkeestä pitää kaikin tavoin pitää huolta, jotta se pysyy tuotantokuntoisena. On sitten kysymys johtajasta tai ihan organisaation alimman tason suorittavasta portaasta, niin kaikkien pitää pysyä työkykyisinä, varsinkin jos mietitään näitä nyt työurien pidentämisen puolia. Ja jotta näin tapahtuu, niin me tarvitaan hyvää johtamista, me tarvitaan johtamisen tueksi hyviä työvälineitä, mutta myöskin me tarvitaan hyviä sidosryhmiä, jotka tavallaan pelaavat samassa orkesterissa ja mahdollistavat sen tuottosan lopputuloksen syntymisen. Et panostus omaan työkykyisyyteen, mikä pitää sisällään ne alaistaidot, sen osaamisen, sen terveyden, niin harva sijoitus tuo niin hyvän tuoton kuin se. Saanko jatkaa tuosta? Me tarvittaisiin Suomeen mielestäni tässä jatkossa semmoinen, kun puhutaan esimerkiksi, jos minä hakisin nyt teille töihin, niin ensimmäisenä todennäköisesti kysyisitte jonkunnäköisen CV:n. Mutta olisi myöskin sitten tämä minun työkykyni. Eli jaksanko minä 8 tuntia päivässä tehdä töitä vaiko en? Jolloin siitä tulisi enemmänkin tämmöinen 360 CV kuin pelkästään se, että kehutaan, että missä positiossa minäkin vuonna ollaan oltu mitäkin tekemässä. Se on riskien hallinnan kannalta aika mielenkiintoinen ajatus.
Mutta sehän oli nyt, kun me mietittiin sitä, että se on sen kännykässä se minun työhyvinvointi, niin sä jaat minun työhyvinvointiprofiilin sen haastattelijan kanssa, missä näkyy, että minkä tyyppisiä kehittämisaskeleita mä oon tehnyt 3 vuotta sitten ja miten mä oon sit niissä ja mikä mun fiilis on ollut niin kuin siellä ja täällä ja miten mun unet on mennyt. Kyllä. Että tona vuonna ja tänä vuonna ja tosi paljon paremmassa kondiksessa on nyt kuin ennen. Joo, mä näen tuosta tulevaisuuden tai tämän työhyvinvointiasian myös nytten se, että ihminen pääsee tosiaan itse vaikuttamaan ja luotetaan. Ja sitten se, että tehdään toimenpiteitä, jotta tämä mahdollistus kaikki, niin siinä on kyllä työtä meille jokaiselle. Se me-henki. Ja sanotaanko tämä nuori sukupolvi, joka nyt muutenkin jo se WhatsApp-sukupolvi niin kuin jakelee tuolla kaikkia, niin ehkä tämä hyvinvointityökyky voisi jatkossa olla myöskin semmoinen yksi ihan positiivinen ja iloinen asia jakaa, että oli sitten mulla tänään kiva työpäivä, niin voin mä ehkä joskus kertoa kavereille siitä, tai sain vaikka hyvän tuloksen kuntotesteissä, niin miksei mä jakaisi sitä ja olisi ylpeä niistä asioista, että luotaisiin se ilmapiiri siihen, että ollaan ylpeitä työkyvystä, työhyvinvoinnista. Menisikö tämän ideologian ajaminen eteenpäin työnimellä kuole terveenä? Niin, kyllä. Se taisi olla itse asiassa meidän yrityksen aikoinaan perustajan slogan, että hänen missio, että kaikki suomalaiset kuolee terveenä. Kiitos panelisteille oikein hyvästä ja antoisasta keskustelusta. HR-viesti kiittää, että olitte seurassamme. Tulemme myös jatkossa edelleen tekemään uusia HR-viestin asiantuntijapaneeleita. Jää seuraamaan.